Tässä opetusvideossa näytämme kuinka ajetaan oikeassa reunassa, kuten kuuluukin, leveäkaistaisella tiellä. Täällä on tämmönen heräteviiva. Eli kun ajat viivan päälle, auto alkaa tärisemään, jolloin tiedät, että täytyy vähän tulla takaisin kaistalle. Mutta 299 autoa ainakin Kutostiellä ajaa väärän viivan päällä, eli tämän keskiviivan päällä. Jos sä huomaat, että sun takana on jono, niin voitko ystävällisesti painua tänne oikeeseen laitaan edes viimeistään siinä vaiheessa, kun joku on lähdössä susta ohi. Ja muistakaa, että moottoriliikennetiellä, jonka sääntöjä ainakin tämäkin noudattaa, autoilijalla on velvollisuus tietää, mitä takana tapahtuu. Elikkä se ei kelpaa selitykseksi, että sä et nähnyt, että sut oli joku takata haluamas ohi. Kun sun pitää vilkuilla noihin peileihin ja olla tietoinen, mitä takana on. Tietyillä teillä. Mun mielestä se on ihan hyvä ohjenuora myös taajamassa, ihan missä ikinä liikutkaan, niin sun pitää olla tietoinen auton takana olevasta tilanteesta ihan koko ajan. Eritoten tällaisilla teillä, missä ohitetaan samaa kaistaa pysyen, jolloin molemmilla kaistoilla voi olla ohitustilanteet, kun kukaan ei mene sinne vastaan tulevalle kaistalle. Mutta kun te urpelot, jotka ajatte tuossa keskiviivan päällä, te pakotatte joka ikisen ohittajan menemään tuolle vastaantulijoiden kaistalle ja vaarantamaan liikennettä, jos te ette voi pysyä itse niinku edes sallitussa nopeudessa. Hyvää päivänjatkoa. Ottakaa tukiopetusta, jos ette osaa ajaa täällä reunassa. Tänään on ollut poikkeuksellisen ystävällisiä muita kuljettajia, jotka ovat olleet myös poikkeuksellisen hitaita ja nynnyinen roikkuneet joko rekan edessä tai takana. Ovat silti kivasti menneet aina ohitustilanteessa tänne reunaan, jotta olen pysynyt tähän asti ihan tällä omalla kaistalla. Helsinkiin päin menevällä kaistalla. En ole vielä kertaakaan osunut kuin hetkeksi tuohon keskiviivan heräteviivaan. Kiitos teille. Fuck you all the rest.